Osuvaa. Osuvaa. Viitanen. Oli yksi ainakin. Ei tiedä, onko lisää. Akseli! Mihin akseli meni? Mikko? Mihin akseli kato? Jep!
varmaan on. Mikäs vähetään? On siellä vielä leimaa. Nyt on siellä ylhää hieno. Hei, kipestä toi ylös ton avuks. Katsokaa myös vietomi. Meillä on yks näppäri. Joku katsoo vai taaksepäin. Kipe kohta ylös. Se katsokaa muutama, katsokaa taakse. Mä katson taakse. Laukaus, laukaus, vaimus siellä. Mitä on tos kuullut? Toppu kuuluu. Tuleva menossa lipu. Mä saitan. Mika Savolainen. Miten kommentoitte viime kuussa tapahtunutta seksiskandaalianne? Mitä? Viime kuussa tapahtunutta... Mitä kulta? Seksiskandaalia. Tästä me puhutaan kyllä. Yritä! Älä nyt sammuta sitä! Munapää hiljaa. Ei ihan siinä. Puhrasta. Noni! Tältä puolet palaa. Eikä palaa. Eikä palaa. Olkaa hiljaa. Älkää liian paniikkiin. Onko vettä lähellä? Tää on ihan hallussa. Mulla on vettä lähellä. Onko teillä jollain niitä pihtejä?
Mulla. Joo. Ota näin, kun Akseli polttaa, kun sä metsä. Joo, mut tää on mun ruokailuvälineet. Meno, tota. Muut messit. Kato se vaan leviä. Eiku hei, onks sulla antaa kuulia jossain vaiheessa? Yhtä. Tää on ihan hallussa. Eikä ole. Eikä ole. On. Onks siellä ihan hallun ruokaa? Kun sulla on kamarin vittu kuulia. Tää on ihan hallussa, menkää nyt muualle itkemään siitä. Tää meidän ruoatekemistä. Katsokaa tätä, hyvät katsojat. Tämä on niinku hyvä tapa. Heillä kätevä. Katsotaan Akselin tapaa. Ruokaa laitetaan niin, että maa sytytetään palamaan ja sit ollaan hiljaa. Sä oot semmonen lapsi, jonka se on mikroruokaa. Akseli tekee sen tämän ruokaa. Mä syön ite kohta mut. Elian! Mikä se on? Elias vittu! Elias vitun kusipää oikeesti! Multakin käytetään kantaa. Älä itke. Ne tippuu kato tonne väleihin. Ne on siellä aloo. Saatana! Lisää. Eli pelissä tulee olemaan 3 lippua, joita pitää sitten vallata. Muuta sitä, siihen tulee lisää. Älä nyt vittu heitä siihen mitään runkkaria. Peli keskitetään tähän näin aukiolle. Katsotaan kalliolle, tuonne metsäriolle. Elias, mitä? Älä.